Taustaksi tälle kysymykselle, niin kerron semmoisen jutun, että mä olen äskettäin käyttänyt semmoisen kirjan tämmöisestä brasilialaisesta parantajasta, jota kutsutaan Jonan Kaadiksi, Jumalan Johannes. Ja sitten mä olen tavannut tämän kirjan kirjoittajan ja haastatellut häntä. Ja mä tulin niin aika vakuuttuneeksi siitä, että tämä ihminen on semmoinen, ihan, jos voi sanoa, oikeanlainen parantaja. Hän ei esimerkiksi ota mitään maksua parannustyöstänsä. Ja nyt mä kiinnostuin siitä niin paljon, että mä ajattelin, että mä haluan itse käydä katsomassa ja kokeilustamassa. Niin, mitä mieltä sinä olet niin, tämmöisestä parantajasta? Katsopas. Sinä voit, jos sinä saat tehdä kaiken, minkä teet itsellesi parhaaksi. Eikö niin? Ja näin. Jokainen sinä mukaan lukeet. Siellä ajassa, kun oman I get that.
itsensä rakastaa.